pelin aloittaa penkillä. Ja tuosta kun Gomezilta kysyy ottelun alla, että minkä takia Murillo tänään penkillä on, niin sanoi, että valitsemme avaukseen pelaajat, jotka ovat parhaasta fyysisestä ja henkisestä kunnosta. Olta hyvä tilanne myöskin. Oikeastaan ensimmäinen kunnollinen klubin hyökkäys. Nyt tulee jo seuraava, kun Hostikka keskitys boksiin. Uudestaan Hostikka tällä, mutta tällä päätyi katsomaan. Taas ihan mukavasti on HJK:n kannattajia kyllä. Siellä on muun muassa Jere Strenge maalin edes. Niin on moni muukin. Papakar Fatinin keskityksellä pelataan. Pallo tulee Tikkaselle. Tikkanen virittää ja laukoo kappaa! Hurja pysty Ville Tikkaselta! Hyönee viereen ja Pati keskittää vai tuleeko Kaskilta suora keskitys? Nyt keskittää Kask suoraan, keskittää siihen kasaan Rohasin paikka. Jakaa Tikkaselle, Tikkanen uudestaan! Ja kova on tämäkin laukaus. Nyt se tulee vain suoraan Nystin syliin. Haastaa Kaskia. Paananen pyörähtää, pelaa Ollilalle. Ollila, Hostikka. Paananen. Sitten uudestaan laitaan. Keskinen keskitys boksiin. Pyrysoiri noussut paikalle. Ollilan tontti. Ja sitten Uusitalo tulee aika rajusti vastaan myös. Ensimmäinen kulmapotku tästä HJK:lle, mutta ei sen enempää. Uusitalo avaa puoleen kenttään ja josta odottaa Jaime Moreno. Vaikka ei kentän pisin pelaaja ole, niin hän on erinomainen pääpelaaja. Hyvä on myöskin myös Strengin jatko. Moreno. Rohas. Kaarella vapaana. Rohas laukoo vasurillaan, mutta laukoo kuitenkin ohi. Raitala. Hyvä syöttö. Siihen Kemppaisin ja Kaskin väliin. Olusan ja pelaa laitaan. Keskinen välittömästi naama kohti maalia. Radetski ei pysy kyydissä mukana. Keskisen syötöstä ei tainnut onnistua ihan parhaalla tavalla edes tuo viimeistely, mutta alanurkkaan painuu ja klubi johtaa 1-0, kun puoli tuntia on pelattuna. Ollilan kauden 6. osuma ja se on iso maali HJK:lle. Topi Keskinen välittömästi pallon saatua naama kohti maalia ja kepittää kyllä nyt Radetskin aivan totaalisesti tuossa taistelussa. Ja Ibrahim Sisse Veikkausliigan debyytissään todistaa tätä maalia paalu paikalta. Ollilan sijoitus ei nyt millään voinut olla tuonne tarkoitettu, mutta alanurkkaan painuu Uusitalon taakse käytännössä. Ollilan 6. maali ja HJK johtaa 1-0. Soiri. Paananen vaikeuksissa, mutta ne vaikeudet hän selättää. Ja sitten onkin HJK:lla paikka iskeä. Olusan ja painaa karkuun. Olusan ja läpi keskeltä syöttää vielä Keskiselle. Topi Keskinen ei saa laukausta maalille asti, vaan Tikkanen blokkaa. Soiri tuo vielä HJK:n hyökkäyksen uudestaan boksiin. Uusitalo torjuu Hostikan laukauksen. Vähän näytti siltä, että ei ollut ehkä varmasti Uusitalo ihan parhaalla tavalla. Rohasille tuo syöttö taisi olla tarkoitettu. Tikkaselle se lopulta tulee. Nyt liukuu Paananen ohi. Rohas. Syöttö viereen jää vähän taakse. Dunwoodi. Rohas. Dunwoodi. Kemppainen odottaa syöttöä oikealla. Nyt pääseekin palloon. Ollila vastassa ja tuplauskin tulee. Dunwoodi keskitys matalana. Moreno paikka, mutta ohjaus yli. Reilut 5 minuuttia. Moreno pelasi sitten maalista. Hän teki tuossa ottelussa 2 maalia ja myöskin sitten lopussa 1 päästi. Rohas. Rohas. Joi kun oli. Kesyn ratkaisu nyt Diego Rohasilta. Takaansa. Ei kuitenkaan tule suoraan syöttöä Keskiselle. Toivio. Raitala. Ollila. Ja sitten Keskinen vauhtiin. Radetski on myöhässä, Keskinen nurin ja pallo pisteelle. Ibrahim Sisse kampittaa Keskisen, joka alusti HJK:n ensimmäisen maalin. Nyt hän hankkii rangaistuspotkun klubille. Radetski jää jälkeen ja tässäkin riskikerroin oli aikamoinen, mutta tuossa Sisseen taklauksessa ei olla sitten edes siellä päinkään. Ja Topi Keskinen HJK:n pelastajana on toiminut monessa ottelussa tällä kaudella. Niin vaikuttaisi toimivan nytkin. Sitten SIK:lla myöskin pientä yritystä HJK:n
laukoja. Vähän häiritä. Tuomas Ollila nyt laukojana on, kun Bojan Radulovic on penkillä. Markus Uusitalo yhden rangaistuspotkun on veikkausliigaurallaan torjunut. Silloin SJK:ta vastaan IFK-paidassa Dennis Olinikin laukauksen pysäytti. Ja nyt jos ei pysty Tuomas Ollilaa pysäyttämään, niin HJK karkaa jo kahden maalin päähän. Ollilalla yksi maali kasassa tänään. Tuleeko tästä toinen? Iso hetki mestaruustaistelun kannalta. Tuomas Ollila vastaan Markus Uusitalo. Ollila laukoo pallolla nurkkaan ja HJK johtaa 2-0. Varma viimeistely. Pallo toiseen nurkkaan, Uusitalo toiseen nurkkaan ja klubi tuplaa johtonsa. Ollila viettää kahden maalin iltaa tänään Seinäjoella. Vähintäänkin. Hyvä rankkari aivan ala nurkkaan. Ja klubi on vahvasti matkalla. Jälleen yhtä voittoa kohti. Toni Korkeakunnaksen aikana 7. veikkausliigaottelua ennen tätä peliä. Niistä 6 voittoa. Ainoastaan... Rojas, Gaske. Sitten Moreno, Danwoodi. Danwoodi laukoo. Laukaus, mutta torjuu. Ja vaikka siinä pallo pomppii, niin ei ole kyllä mitään hätää tuonne. Mutta ei tässä kyllä SJK vielä ole. Edes vaihtojen jälkeen maalipaikalle päässyt. Nyt pääsee Samson Epuukka puolittainen läpi. Menee lopulta sivurajasta yli. Samson Epuukan laukaus siinä on Rohasille. Rohas takaisin laitaan Murilo. Vastaan Atom. Murilo. Hassuttaa nyt Atomia. Edelleen hassutus, hassutus jatkuu. Ja maalinteinen, mutta Rysty valitsee. Uusitalo. Siis se karmea virhe. Luomitsin paikkana. On vastaava torjunta Uusitalolta. Kaske jakaa viereen. Tikkanen. Sitten Kaske tekee liikettä ylöspäin ja HJK katkoo. Rogic avaa pitkällä kohti Radulovicia, joka karkaa toiseen läpiajoon. Radulovic taas läpi ja Uusitalo pysäyttää. Ei saa siitäkään. Radulovic viimeisteltyä ja vietyä loppuun. Uusitalo tulee hyvin vastaan ja Radulovic ja maalipörssin kärki on nyt 2 isoa paikkaa mistannut. Atom. Atom laukoo, mutta Uusitalo koppaa. Jää taakse. Se ei kaupalle asti tule, vaan Morino siihen työnsi jalkaa väliin. HJK pääsee nyt pallon nappaamaan. Keskinen. Keskinen boksiin saakka. Ollilan paikka ja hattu täyteen. Paitsio. Tätä maalia ei hyväksytä, vaan lippu on pystyssä. Todella pienestä näytti olevan kyllä kiinni. Ofori, keskitys boksiin, SJK:n huippupaikka ja rangaistuspotku kotijoukkueelle. Sen Jaime Moreno sieltä hankkii ruuhkan keskeltä. Nyt on sitten isännillä sauma tulla mukaan tähän otteluun. Oforin keskitys, se on Kaske, joka pitää pelin elossa. Rokitsee Morenon selästä. Näytti kyllä nyt siltä, että Moreno sukeltaa ihan suoraan sanottuna. Hyppää kentän pintaan, kun tuntee Rogicin selkäpuolellaan. Ja hankkii tämän rankkarin. Siltä se ainakin tuosta kuvakulmasta näytti. Jesse Östö tällä kaudella. Nästi Koppille joutunut antautumaan. Hän on kuitenkin ollut ihan kelpo rankkarin torjuja veikkausliiga urallaan. Jaime Morenon on tämä upotettava, jos SJK vielä haaveilee pisteistä. Nouseeko SJK vielä maalin päähän ja tekee tästä huikaisevan ja tästä viimeisestä kympistä. Moreno vastaan Östö. Moreno ampuu keskelle ja SJK nousee maalin päähän. Kauden 10. maali Jaime Morenolle. Ja näin SJK kaventaa 2-1. Tästä saadaan kyllä huikaiseva loppu.
Moreno laukoo keskelle ja Östaavistaa kulmaan, eikä saa jalallakaan tuota laukausta pysäytettyä. Ja näin peli on 2-1 HJK:lle. Radetski. Moreno. Korja Murilo. Murilo nyt keskitys boksiin. Poskee. Se on tutumpi resepti tältä kaudelta SJK-leirissä. On tyylikäs kliininen pusku ja sitten tapahtuu keskiympyrässä. Atom tulee kovaa sukille. Minkä värinen kortti nousee? Moreno on tuskissa ja aikamoinen kuhina käy. Se on keltainen kortti Atomille. Pitää katastrofia suurkaan kaudelta piritellä. Radulovitse Soiri HJK:n paikka lähellä! Lähellä oli, kuinka lähellä on Tuomas Ollila taas sitä hattutemppua. Mutta ei osu kunnolla, osuiko jopa vähän nappuloidensa kärjellä tuohon keskitykseen. Soirin pallo, ei siihen taida Ollila lainkaan osua ja sitten painaa ja Tuomas Kaukua. Kaukua, mitä keksii tästä haastaa Krasaa? Tulee boksiin, ei pääse kuitenkaan ohi. Kurja loppu kyllä on käytissä. Näin tulee Kingsley Opori. Opori syöttää Bukalle. Gaske jatkaa pallon Danwoodille. Danwoodin boksiin, Kaukua. Murilo laukaa, mutta ohi menee ja karkeasti meneekin. Saavat tilanteen katkottua. Siitä olisi HJK päässyt aikamoiseen ylivoimahyökkäykseen ilman tuota katkoa. Radetski puskee pallon ja Morenolle. Rokitse on hänessä kiinni. Moreno. Ja sitten ei tule vapapotkoa. Radulovic. HJK hyökkää. Niko Hämäläinen. Hämäläinen syöttää Bandee paikasta. Siellä on Hassane Bandee. HJK johtaa 3-2. Bandee sijoittaa takanurkkaan ja HJK on menossa voittoon. Kolmannessa pelissä putkeen osuu nyt melkoiseksi flopiksi tituleerattu Bandee. Ja niin vain klubi on noussut uudestaan johtoon. Keskialueella ei tule vapaa potkua. Ei näyttänyt rikettä olevan. Niko Hämäläinen syöttää ja Bandee ykkösellä takanurkkaan. Aikamoinen loppu tälle ottelulle. Hämäläisen syöttö ja Bandeen viimeistelyhän on ensiluokkainen. Kolmen pelin maaliputki ja tämä mies hän Radetski. Tikkanen keskellä, Murilo on vasemmalla ja sinne pallo pelataan. Murilo pääsee keskityspaikoille. Tulee vielä boksin sisään, hassuttaa nyt Atomia. Kulmapotku ja varoitus Danwoodille. Tämä on mielenkiintoista nähdä uudestaan. Tässä Atom liukuu. On siinä kontakti. Mutta onko siinä tarpeeksi? Ei ainakaan Denis Antaman mielestä. SJK:n kulmapotku, Murilon keskitys. Uusitalokin on ylhäällä ja Hassane Bandee. Nyt on paikka sitten ja maali on tyhjillään. Bandee puolesta kentästä ja kauempaakin, mutta laukoo kyllä ohi. Lisäaika on vielä jäljellä. Denis Antamo katsoo kelloaan. Nopeasti pistää SJK maalipotkun peliin. Pitkä avaus, jonka toimio poimii.
Tikkanen. Vielä kerran tulee SJK. Radetski. Tikkanen. Hurja taistelu pisteistä. Se on HJK:lle kääntymässä. Murilo. Vielä viimeinen sauma. Murilo keskitys. Dabburi tulee tuota palloa kohti. Raitalla selvittää Moreno. Pitää tilanteen elossa. Kaukua. Murilo. Murilo. Dabburi ja taas kulmapotku. Murilo taas nurin ja taas kulmapotku. Nyt Rogicin liuusta. Ja Dennis Antamo saa kotiyleisöltä vihellyksen iskassa. Rogic osuu palloon. Siinä ei virhettä missään nimessä ollut. Se edellinen tilanne oli sitten hieman kimurantimpi. Nyt todennäköisesti ottelu viimeinen tilanne. Kulmapotku. Uusitalo jälleen ylhäällä. Murilon keskitys. Ja sieltä Puskokin tulee Darwoodilta. Tämä ottelu päättyy HJK-juhliin. Seinäjoen oma SP-stadionilla HJK vain voittaa aina. Niin se tuntuu menevän. Toni Korkeakunnaksen HJK tekee sen jälleen. Ja voittaa tämän dramaattistakin dramaattisemman ottelun. Kaksi kertaa SJK osuu viimeisellä kympillä tuo pelin tasoihin. Mutta se ei riitä, vaan Hassane Pande on HJK:n suurin sankari tänään. Tuomas Ollila kaksi maalia, Hattukin oli lähellä. Mutta Hassane Pande iskee lopulta voittomaalin. HJK ottaa 3 pinnaa ja karkaa KuPSilta 4 pisteen päähän. SJK tippuu nyt jo 5. sarjataulukossa. Oli pahan ottelu.